Kesä on automatkailun kulta-aikaa, joten nyt pikamulkauksen testiin tuli TomTomin Go 5200 Wifillä. Tämä video on nyt sitten sen unboxing, eli katsotaan mitä paketissa on sisällä. No niin, eli mitä paketista siis löytyy? Revitään muovikuoret pois. Ja sitten se näemmä lähtee luisuttamassa tosta irti. Siinä. Tervetuloa, tervehdykset ja aukeaa tuosta. Ensiksi on ohjekirjainen. Sitten on itse navigaattori. Jotain mömmöä tuossa noin. Täällä on jotain liittimiä tuossa, mitä ei noissa vanhemmissa malleissa ole ollut. Virtanappi on sijoitettu tuohon taakse. Se on itse asiassa paljon parempi kuin mitä joissakin on tuossa päällä. Ja tässä on tuo suojapaperi päällä vielä. Alaosalla on sitten liittimiä, eli tuossa on ainakin mini USB-liitin. Toi on todennäköisesti laturiliitin. Tuo voisi olla korttipaikka. Ehkä se selviää. Täältä löytyy alta sitten mini USB-kaapeli. Tupakan sytyttimeen sopiva toi, eli USB menee tuonne. Ja sitten on imukoppi kiinnike. Muuta ei paketissa sitten ole. No niin, eli auton kiinnitys. Eli meillä on tämä imukuppisysteemi ja sitten on tämä teline, joka näkyy olevan magneettinen. Eli kun tuota laitetaan nuo hampaat tonne alas, niin sitten se loksahtaa tohon noin. Tässä on ensin näitä muovisuojuksia. Eli tosta pitää ottaa tuo pois, jonka jälkeen sen saa kiertämällä tuohon kiinni. Tuntuu pysyvän aika hyvin tässä. Lasketaanpas vähän alemmas, noin. Sitten tässä itse navigaattorissa on sekä tämä päällissuojus ja sitten on, tuolla on tommonen kalvo. Sen huomasin tuossa äsken hieman kurkistessaan, että tuo mini USB on tosiaan tuolla takana ja kun tämä laitetaan tuohon kiinni, niin sitähän ei sitten tätä latausjohtoa saa tuohon mitenkään. Mutta sen takia täällä näin. Täällä jalustassa on oma USBinsa. Eli sen voi laittaa tuonne valmiiksi, se kannattaa laittaa tässä kohtaa. Niin muuten voi olla, että sitä ei oikein näe. Sitten sen jälkeen tämän voi sitten naksauttaa tosta kiinni ja paljastaa tuon ruudun tuolta. Tänne USBin toiseen päähän sitten uudemmissa autoissa on suoraan USB-liitin, eli tämän voi laittaa sinne. Tämä on vähän vanhempi auto, niin käytetään tätä tupakan sytytin liitintä. Noin. Autossa ei ole nyt virrat päällä, niin se ei paljon auta. Sitten katsomme, missä tuolla takana oli virtanappi. Saadaan alkumusiikit
Eli tehdasasetuksilla jo, niin tuolla näkyy olevan jonkun verran virtaa. Katsotaanpa nyt sitten, että mitä se touhuaa tässä. Kielivalinta. Valitse maa. Ollaan Suomessa. Käyttöehdot. No. Sitten on tietosuoja-asetukset, jotka todennäköisesti liittyy myös GDPR:ään eli EU-tietosuoja-asetukseen. Eli sallitko TomTomin käyttää sijaintieni ja antamieni tietoja palveluiden tarjoamiseen? Kyllä, se on vähän hankalaa navigoida, jos ei sijainti ole päällä. Säilytä matkahistoria tässä laitteessa, jolloin käytettävissä on lisätoimintoja. No, en usko, että siitäkään on juurikaan haittaa, eli jatketaan. Sitten saa Wi-Fi-yhteydet. Tässä ei nyt ole pihalla Wi-Fiä, niin ei. Sitten pitää antaa nuo TomTom-tilit. Jos on tili valmiina, niin tuohon tiedot. Jos ei ole tiliä, niin täällä alhaalla on tilin luominen. No, mä en nyt lupet sitä tässä laittamaan, eli mä pistän sen tuolta. Sammutetaan. Jees. Elikkä tästä nyt voi alkuunsa sanoa, että tää oli aika tommonen niinku näppärä käyttää, eli toi on tosi hyvin tuolla toi virtanappi. Ja sitten se, että tää laturin johto, niin että se on tuolla laturissa, niin se on paljon parempi siinä. Sitten tämän navigaattorin sijoittaminen, niin sen voi tosiaan sitten, tuo on itse asiassa aika huono paikka tossa noin. Vähän ehkä tonnemmas. Tai sitten tietysti se voi laittaa tonne kuljettajan puolelle, mutta sieltä se herkästi sitten peittää tuon yhden kulman tuolta. Tässä siis tämmönen alustava video. Laitetaan lisää käyttökokemuksia sitten seuraavassa videossa.